Tiedättehän, että Suomen suurin liikennelaitos on Valtion Rauhantie. Sen junat ajavat vuosittain yli 47 miljoonaa kilometriä, kuljettavat 20 miljoonaa tonnia tavaraa ja lähes 37 miljoonaa matkustajaa. Sen omaisuus ylittää 100 miljardia. Näin valtavan koneiston hoitaminen edellyttää tarkkaa suunnitelmallisuutta ja hyvää organisaatiota. Henkilökunnalta se vaatii tinkimätöntä velvollisuuden tuntoa ja suurta ammattitaitoa. Ei tarvitse juuri muuta kuin astua junaan ja antaa sen kiitää kautta kauniin Suomen matkailukohteesta toiseen. Nopeampia ja samalla mukavampia yhteyksiä, parempia palvelumuotoja, entistäkin varmempaa turvallisuutta. Se on rautateiden tunnus. Siksi ihmisestä on pidettävä hyvää huolta ja hänen ympärilleen on luotava sellainen ilmapiiri, että hän pystyy moitteetta hoitamaan vastuunalaiset tehtävänsä rautateiden ja yhteiskunnan palveluksessa. Aloittaessaan uuden 100-vuotistaipaleensa Valtion Rautatiet toivottaa teille hyvää matkaa.